Tästä tulee part 2, eli mä oon siis nyt, tää on se part 2 siitä edellisestä, eli mitä menee myyntiin toriin tavaroita. Tää liikkuu tää koira. Tää menee ehdottomasti myyntiin. Tätä mä en enää ikinä käytä. Tää on nyt ainakin myynnissä. Mä en halua, että täällä on leluja, mitä mä en oikein oo niinku ottanut mun huoneeseen enkä ota. Tää menee myyntiin, tää pupu. Myyntiin. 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 Tääkin menee myyntiin. Sofia halusi sitä. Mun kaverin pikkusiskolle. Tää kori menee myyntiin. Tää menee myyntiin. Tää ei sittenkään mene myyntiin. Tää menee myyntiin. Ja myyntiin Nalle Puh. Nalle Puh ilman paitaa. Myyntiin ja myyntiin. Pidetään ihana. En sano. Pupu Jussi menee myyntiin. Pupu Jussi menee myyntiin. Tää ei mene myyntiin. Nää ainakin tulee myyntiin. Jos joku haluaa näitä joitakin, niin muistutan vielä, että nämä löytyy torista. Ei ehkä heti löydy, mutta kuitenkin löytyy. Katsokaa kuinka paljon mulla on kamaa. Nämä kaikki menee myyntiin. Myös tämä. Ja jätti Elsa Heppo. Täältä löytyy myös ihana kettupehmo, joka ei mene myyntiin. Nyt aletaan kuvienottoa ja tiedoksi vain, tämä musta laatikko on täynnä leluja, samoin tämä. Ei kun vaan aloitetaan ottaa kuvia, mutta heippa silti.